vetoja tulee varmasti kyllä olemaan vielä muissa ilmassa. Ja kukaan ei kyllä noukkin kirittää. Ei ole kyllä kahta sanaa. Turkottavaksi tulee kyllä tosi vauhdikkaasti kyllä ylähäin. On luvat kyllä kova paikka. Ja 19 muut 9 on aika. Sitten siellä on nauda. Alankossa seuraava. Heinäjoki. Ja niitä on muita. Ja laudan aika 15.19. Tullaan täällä vähän. Nyt on siinä suhteessa kumppanille, että pystyy järjestämään 4 rurkoa heti alkuun vuosi. Kolmetoista jo korjaan. Luki häiriin. Ja 19.45. Sitten on tämä toinen. Eikö vähän masattaa näköjään edellysti kierros. Totahan on pikkuveljetä. Sitten tuolle pitää jakoja. Ja aivan hiuksen hieman samalle sekunnille, mutta 15.08, niin ei tule mitään pitemmän korrin nyt tällä kertaa. Täällä on sitten niin joltakin tippunut auto avaamet. Olota avaamet. Joku muukin. Saa tulla tästä. Mahdottoman kovaa ääntä pitää niin tuo Eetu-traktori niin tosiaan koulutus autolta. Jaha, omistaja löytyikin jo näin nopeaa. Yksitoista 53 oli tosiaan Eetun tämä toinen veto ja hyvin paranti tuota edellisestä. Että mun mielestä ainakin mun rajaa tämä, että
Ja 16.96 oli onnellisesti päällikölle paikka. Ja se toinenkin traktori menee toisen luokan sitten. Ja siellä on seuraavaksi Tero Alaseppälä sitten alle 210 luokan. Ja Kaaptera on Tero. Ja Tero on kanssa ollut kovasti palakintosijoilla kyllä joka vuosi aina, että se Vatrakin on Terolla kyllä aika kovasti. Siellä kun on vähän kaasuja ja leijottamaan, että ihan vaan käyty pellialla pikkuisen vähän lisäämässä. No ei kaasu, kuulemma jää vähän pikkuisen päälle, voisin tiedä, että ei käyty. Ja niin vaan kohan vaan. Se häärää nyt, kun Tero saa Vatra ensimmäisen kerran tuolta kolokaastua liikkeelle. Onko siellä käyty vai ei siellä? Ei mitään kärry aivan selvästikään. Kyllä siinä on vähän käyty pikkuisen kaasuvajeria kiristämässä kyllä aivan selvästi. 17.71 on Teron ensimmäisen verran aika. Kova aika on tähän luokkaan. Ja sitten seuraavaksi Augusti Ojakkari yli 210 heppaa, se Jon T. R. Jontti 6212. Traktori on ainakin tuolla harjoiteltu, mutta kokemusta on tässä näissä. Sanotaan, että joka päivä meillä on ehkä muutama kymmentä kertaa tässä. Traktori tuntuu siihen aina, se on muistee eteen. Hiljainen ainakin on kovasti, että siellä tullut hiippailla on niinku haamu tänne maaliivikalle, kun ääntä ei kuulu oikeastaan mitään, mutta sieltä se vaan tuli niinku tyhjää. Näin on Tero maalin ajalla 17.47. Sain vielä toisen vetoon nyt kumminkin on silloin sieltä ja sen jälkeen pienempiin vesiin alle 70 ahtamattomiin. Oli se ensimmäinen Sami Kara ja Nuppin Universal DM4 ja Lakaluomalta on sitten Sami tullut vetämään ja sitten olisi alle 70 heppaa sitten. Sami on ainakin laittanut Samilla komiat takapöydät ainakin Nuppissa.
tämä. Että Siinä mitä? Kyllä, ainakin päälle tulo, ei siinä ole mitään. Epäilystäkään. Ja aika oli sitten 25.79. Ei meinaa etusuoret pysyä maassa, kun vetoja on kyllä niin raame. Niin. Siinäkin on näyttävyyttä kyllä, kun sitten käy rapperin vaihtamassa. Vaikka hyvin kyllä tulee tämä turbotoonkin selori, että... Ja apukuljettaja tarkkaavaisesti katsoo, että onko varmasti yleisön katse kiinnitetty huomio tarpeeksi. 25 sitten. Voi olla. Ruhtiinsa on sitten omia paukkeja saattelemaan. Joo. Hyvinhän tuo näyttää tulevaisuuteen. Ei kahta sanaa. Parempaa. Veikkaata parantaa aikaa kyllä, kun ainakin huomattavasti paree. Katsotaan. 27,15. Ei paranna, kun huono niin aika vaan. Pari sekuntia. Ja. Sitten olisi... No joo, veljeksillä on ajojärjestys vähän muuttunut. Siellä on nyt Ville näköjään tulossa seuraavana. Päille. Sillähän ei mitään väliä, me ei tiedetään. Traktorin tunnettu. Ainakaan vaikuta mitään tuo lähtömonttu tuolla. Ei tuolla kaivoon. Se on kauhean kuvamat. Hyvin tulee kuitenkin turvattomaksi, niin 24,73. Vähän varanoa aika Villenä. Sitten olisi taas Kallen vuoro. Setorilla oikein näyttää kuitenkin. Tullahan mäki ylähäistä. Saa pitää suittiesta kiinni oikein kunnolla tuota. Tuolta Kallen menua, niin siinä on kyllä niinku oikein syytä tosiaan hyvärä olla. Villalle meni tämä veto, mutta silloin ensimmäinen veto niin Karjala ajalla, että vaikka puolesta välistä löi kettivä pohjaa, niin 12,36 oli kuitenkin vielä ei aivan huono oo. Toinenkaan veto, että niin antaa vähän tasoa lähtöviivalle. On tosiaan, niin äänimaailma on mahtava tässä.
DM 1282. Kivi autoja. Onhan se pois hienon näköisesti tuo kiven meininki. On valtava hieno meininki. Sitten Mero Sepällää on nyt seuraavaksi liin. Jossilla. Muistat ja kaikki. On hieno jo. Uuna. Veli. Joo, on ollut muitakin vuosina. Tää en kyllä muista vaan, mikä on ollut sijoitus, mutta kaikkia ei voi millään muistaa. Pehmeät puhevat on äänet kyllä. Ja aika 22.81. Ja tosiaan siellä sitten seuraavaksi Jussi Pakkanen on 7600 Jossilla ja Rikan mies. Alle 160 heppaa luokas. Kuullut täällä kunnon sekoilua. Täällä on 24 ja 44. Että se tiellä on. Seuraavaksi on sieltä liikkeeseen. Toista 60. Sieltä Sanna on saanut Setori oikeinkin hyvää vauhtia. Setorissa on turvattomaksi tosi on menohaluja on kovastikin. Eeskö siellä kannattaa? 20-66. Will and Sanna Aiki. Ja sittenhän sinne onkin viivalle, tää on Volvo-mies saapunut ja kiinnostaa kyllä kuuluttajakin, että kuinka se Volvo perkaa.
toista 31. Toni aika. Ei voida aivaa. Se vielä aivan kallelle kyllä. Vaan millään ei väliä. Siinä kuitenkin kaatella 1 literi enemmän. Ja siellä on sitten tosiaan toinenkin Volvo vielä, että sen sopi tuo Viljaalla molemmat Volvo. Aikaa mäin. Puhevasti mörisöö ainakin uudestaan. Vähän parantaa edellistä vettä. Traktoria osaa ajaa aivan selvästi. Voi senkin vähän kokeilla. Sitten, jaha, no niin, että järjestelmä on oikealle, eli seuraava Toni taas. Volvo VM. Se ei oo PM ollut loppuun. Ja 100. Toista, 16 on nyt sitten tuo. Hyvät vaihteet on ainakin tuonne. Tässä Karimon Volvo. Hienosti vaihtuu kyllä pikavaiheessa. Onko mäki kumajaa, kun tuota täräjää on täälläkin. Hieno ääni on kyllä tuota Karimon Volvo. Ja sen jälkeen sitten taas. Ja näin on maksimaalis 20:36 on ensimmäinen veto. Ja sitten siellä on viivalla Ville Haarala, Valtra T171A. Ja näköjään päivittänyt talussuorittamista. Toista 77. Ja ekan vedon aikaa tehty sopees 26. Niin 8. Jaha, joo. Ja siellä tosiaan Santtu
Se on tuo nyt Valtralla tosiaan avoimen luokan yli 120 heppoista. Tämä isointa kärryä iskomassa. Ja 2. Sitten Eetu Maanis 21.11. Ja kyllä niin käy, että Pasi osaa paremmin ajaa näköjään tällä vehkeellä, että Eetu ei nyt aivan pärjännyt sitten näissä isommilla traktorilla. Sitten Ville Tyttönen seuraavaan menoon. Ja sitten Ville Maalis ajalla 20.96. Siinä nyt ei ainakaan vähän huonompi kuin ensimmäinen aika. Kummallisia vaihtoja vähän niin kuin havaittavia. Mutta sitten Simon kanssa vielä vetää toisen. Ja mainoksen. Sieltä kannattaa banderollit esitteeksi, kun mitä maata. Nyt sieltä meni kaasuveihin poikki, mutta eikä nytkinkään ei pelannut, kun lakkanut toinen vaihe piste. Siellä tuli vain pieni oho eiku. Ei meni vissiin pökälle. Mutta ei siinä mitään aikaa. 18.32, jotta katsotaan, kuinka käy. Talven aikana sitten. Kyllä, savua ainakin tulee mukavasti. Vaihtaa. Näin vanhoissa vehkeillä miehet tätä olkapää käy. Kyynelpää käy melkein kärry etulaidassa asti. Pitää temppaasta vähän pienempää. Siinä ei passaa jäädä kyllä arvoamaan. Se pitää mennä kerralla silmään tai tuloo takaperin lähtö. B2B. Ja vuosimalli on 62.
siellä on. Joo, kyllä Ollinkaan pitää nyt majoittaa raakasti nuppia ensi vuodeksi. Aivan selvästi. Lappi huulet niinku asiaan kuuluu. Meininki hyvä. Ja valakin vähän huonosti. Joo niin se tupakin ottu varmaan sitä tupakin happua henkiä. Sitten siellä Ismoodissa. On jotenkin sitten asua. Meidän veto. Se menee aivan vapaan. Poika ajaa sitä kuljetuspuolta. Paljon tunnin vaihe alussa. Ja kyllä se näkee otteestakin. Kyllä viiattia tuodaan ilman takaisin ykkäriä. Mäkin on lähdetty, ei olla ensimmäistä kertaa täällä. Kyllä hyvin on vauhtia, on kyllä voimakkaasti. Hyvin on vetoja valtavasti. Sitten tosiaan seuraavana Jari Karanilla viivalla. Jää Valtran muuttelu. Nuorilta Annukka tulikin tää jotenkin höpöttelemään. No niin, Jari Kara on nyt kase kuumalla siellä viivalla. Sitten Annukka tuli katsomaan, että mikähän oli aika, että kuinka millainen hirviä jännitettä. Tai nimittäin sanoo Annukka yksin toisella, että teillä olisi tällä määrää yleisesti. No katsotaan palkintoa, jos sitten minkäkinlainen sijoitus, niin loppujen lopuksi on aika hyvää faktutia tuo Ismon sijoituksesta, tuo äskeisen polven. Hauskoja aina tällainen isäpoika, isätytär, äititytär kilipaalut. Siinä saadaan mukavaa suolaa tähän meininkiin. Ja siellä on Filipatalla nyt tosiaan Valtralla. Ja seuraavaksi mennään tosiaan tämän jälkeen niin taas alle 7 heppaattiin ahtamattomiin, siellä on Loppi, Pettimäki, Nukkien Keljelee Hämmällä. Aika kivas.
Samu ainakin tuloo. Ja hienon näköinen on Raptori. Sieltä katso tulos hetkellinen. Kyllä, aika mukavasti matikka tulos. Väkiä vaan kaahii. Olisi yksi pykälä ollut vielä keskelle väliin. Mä hyvinhän tuon. Se vaihe pitää kyllä nyt todella, kun tää kytkin pommia antaa raakasti, että ei päässyt oikein turbo nyt yläkierroksilla ahdoolle ollenkaan. Vasta yli vähän avustaa seuraavia tuota. Luokas on kilo 50 seulan 3, 4 mäellä. Tässä on vaan odotettu, että on myös jonkin verran näyttämistä. Voi olla ainakin ennen muistiin vuosina. Nokkaa, jos ei tuota meidän lähde sivuille. Siinä oli tehty. Ja kyllä, aika olis 11 pistettä. Siellä tosiaan onkin viivalla. Sitten tosiaan alle 120 heppaista avoimesluokas Kalle Ranta tällä legendaarisen mahtavalla setorilla. Että sanotaan, että setorin perässä ainakin niinku kokoon nähdä, Raptorin kokoon nähdä, niinku ainakin miehellä käydään. Voi katsokaa eteen. Painoa on paljon kärryssä, että kyllä niinku vaan
Voitte vaan kuvitella paljonko tuolla Setorin pellin alla on voimaa. Joo, sitten ottaa kilomies siellä kuskalla. Sieltä paholaan. Iilon toimenpeno aika on 12.04. Nohri onnistunut, eli vanhasta aikaa kumminkaan. Tämä on hyvä aika kumminkin. Siellä on säätyä. Nyt vielä ollutkaan haluta.